Shalom, Taïva, bonjour. En avril dernier, j'ai eu le privilège d'assister au 20e anniversaire de Sat7 à Chypre. Minulla oli etuoikeus osallistua Sat7 20-vuotisjuhlatilaisuuteen. Oliko se nyt maaliskuun lopussa? À Chypre. Kyproksella. Maria-Lisa devait venir, mais au dernier moment, elle a eu un problème de santé. Maria-Liisan piti tulla sinne mukaan, mutta juuri viime hetkellä hänelle tuli terveysongelma. Mais ma joie n'était pas finie car à Nicosie, j'ai rencontré les Sansalaiset ainsi que plusieurs amis du Moyen-Orient et d'Europe. Iloni ei kuitenkaan ollut pilalla, sillä Sat7 networkissa tapasin useita tuttavia Lähi-idästä ja sansalaisia ja muita suomalaisia täältä Suomesta. Terry Ascott, le fondateur de Sat7, a coupé le vieux gâteau de 20 ans. Terence Ascott, Sat7 perustaja, leikkasi 20 vuotta vanhan kaakun, täytekakun. Et Maria-Lisa a raté cette bonne occasion, ce bon gâteau. Eli Maria-Liisa menetti tämän erinomaisen tilaisuuden syödä hyvää kakkua. Mais je lui ai raconté l'historique de Sat7. Mutta kerroin hänelle Sat7 historian. Sat7 a commencé en 1996. Sat7 aloitti vuonna 1996. Terry Ascott publiait, jusque-là, il publiait un magazine en arabe en Égypte, où il habitait. Terry Ascott siihen saakka julkaisi arabiankielistä aikakausjulkaisua Egyptistä käsin. C'est un journal que notre équipe de radio à Marseille, en France, recevait et que je distribuais à mes auditeurs de la radio en Afrique du Nord. Ja saimme meidän radiotiimillemme myös näitä aikakausjulkaisuja, jotka sitten minä lähetin radiokuuntelijoille Pohjois-Afrikkaan. 1996, c'était aussi une grande année pour moi parce que j'avais terminé 12 séries de programmes en arabe pour la télévision hollandaise, chrétienne et O. Vuosi 1996 oli erittäin tärkeä vuosi myös minulle, koska sinä vuonna tein 12 televisio-ohjelmaa Hollannin kristilliselle televisiokanavalle IOlle. Mais depuis 2008 jusqu'à maintenant, mes programmes sont réguliers sur Sat7. Ja vuodesta 2008 jälkeen minun televisio-ohjelmiani on säännöllisesti Sat7 näkyvillä. Sat7 a commencé à diffuser 2 heures de programme par semaine. Sat7 aloitti lähettämällä vain 2 tuntia ohjelmaa viikossa. Par satellite. Satelliitin kautta välityksellä. Et à cette époque, dans les années 90, les assiettes paraboliques ou les antennes paraboliques coûtaient tellement cher que très peu de gens pouvaient s'en procurer. Näinä aikoina, siis 90-luvulla, nämä lautasantennit olivat niin kalliita, että harvat ihmiset pystyivät niitä hankkimaan. En plus, les chrétiens en Afrique du Nord étaient un petit peu sceptiques. Lisäksi Pohjois-Afrikan kristityt epäilivät, että televisio ei ole hyvä kanava
levittää kristinuskoa. La radio avait beaucoup plus d'importance. Radiolla oli paljon enemmän mahdollisuuksia heidän mielestään. Notre ami Terry Ascott n'a pas eu beaucoup d'encouragement au début non plus. Täytyy sanoa, että ystävällämme Terry Ascottilla oli hyvin hankalaa. Hänellä ei ollut paljon rohkaisijoita tähän hänen haaveeseensa. Par exemple, l'un de ses amis lui a dit « Est-ce que tu veux réunir tous les chrétiens du Moyen-Orient dans un seul programme ?» Esimerkiksi joku hänen ystävistään sanoi, että haluatko sinä yhdistää nyt Lähi-idän kaikki kristityt samalle televisiokanavalle, kuinka se on mahdollista. Et un autre lui dit « Comment tu vas trouver les finances ?» Ja sitten toinen, että mistä sinä löydät ne rahat. Et un troisième « Et les producteurs, qui seront-ils ?» Ja sitten kolmas, mistä ihmeestä sinä löydät tuottajat tekemään näitä ohjelmia. Mais notre ami Terry ne s'était pas découragé, mais il les a persuadés à venir avec lui en avant. Mutta ystävämme Terry ei siitä lannistunut, vaan hän sai ystävänsä vakuuttuneiksi siitä, että he lähtivät lopulta mukaan tähän uuteen hankkeeseen. Car il disait que les petites idées qui commencent dans la faiblesse sont poursuivies par Dieu pour une bonne réalisation. Sillä hän sanoi, että heikkoudessa aloitetut pienet projektit Jumala vie eteenpäin ja niistä tulee suurta. Et c'est ce que le Seigneur a fait pour SAT7. Ja niin on tehnyt Jumala SAT7:nkin kanssa. Jusqu'à nos jours. Tähän päivään saakka. Et SAT7 est la première chaîne chrétienne dans le monde arabe et la plus grande. SAT7 on suurin ja vanhin arabiankielinen kristillinen televisiokanava. Elle a commencé avec 12 programmes et maintenant ce sont des programmes 24 heures sur 24. Eli se alkoi siis 2 ohjelmalla, mutta nyt ohjelmia on 24 tuntia vuorokaudessa. Ces derniers temps, il y a un magnifique programme que moi personnellement j'aime beaucoup, c'est le programme pour les enfants. Minä pidän kovasti henkilökohtaisesti näistä ohjelmista, jotka on suunnattu lapsille. Ils font aussi, SAT7 fait aussi une école pour les enfants réfugiés. Ja myös tämä pakolaislapsille suunnattu kouluohjelma on mahtava ohjelma. Et c'est une très bonne initiative parce que dans le monde arabo-musulman, dès le jeune âge, on enseigne aux enfants comment manipuler les armes. Ja on hyvin tärkeää, että nämä lapset oppivat elämään rauhassa, sillä muuten tässä muslimiympäristössä lapsia opetetaan käyttämään aseita esimerkiksi ihan pienestä pitäen. SAT7 diffuse sur tout le Moyen-Orient, l'Afrique du Nord et même l'Europe. SAT7 näkyy siis Lähi-idässä kaikkialla ja Pohjois-Afrikassa ja täällä Suomessakin se näkyy. Et jusqu'en Kauhajoki. Ja aina Kauhajoelle saakka. C'était un voisin qui était venu boire du café avec nous. Et quand il m'a vu à la télévision, on n'en croyait pas ses yeux. Yksi meidän naapureistamme siellä Sahankylässä tuli kahville meille ja hän oli aivan otettu siitä, kun hän sattui näkemään Davidin siellä televisioruudussa. Je dois dire aussi que je suis reconnaissant au Seigneur parce que je suis le premier maghrébin, marocain,
qui a commencé à diffuser sur Sat7. Ja olen hyvin kiitollinen siitä, että voin kertoa teille olleeni ensimmäinen pohjoisafrikkalainen ohjelmatuottaja Sat7:lle. Maintenant, j'ai des amis tunisiens et algériens qui participent aussi, ce qui est une très très bonne chose. Nyt siellä on mukana tunisialaisia ja algerialaisia tuottajia myös, mikä on hienoa, tosi hienoa. C'est vrai, pour Terry Ascot, c'était un défi. Tämä oli siis Terry Ascotille suuri haaste. Comment réunir les chrétiens? Miten saada eri Dénomination, église. Siis eri seurakunnat, eri tavalla uskovat seurakunnat yhteen, kuinka kerätä heitä yhteen tekemään ohjelmia. Et comment avoir une chaîne télévision? Ja kuinka on mahdollista saada television asema. Et Sat7 est aujourd'hui la seule chaîne qui diffuse des programmes de toutes ces dénominations. Ja on siis ihmeellistä sekin, että siis Sat7 todellakin on saanut yhteen kokoon kaikki eri kirkot ja seurakunnat Pohjois-Afrikassa, Lähi-idässä. Ils ont tous le même but. Heillä on kaikilla sama tavoite. Making God's love visible. Tehdä Jumalan rakkaus näkyväksi. J'ai dit que Sat7 a commencé avec 2 heures chaque vendredi. Maintenant, c'est 24 heures continuellement. Siis tällä hetkellä Sat7 näyttää ohjelmia 24 tuntia vuorokaudessa. Ja voisitko sä, David, tässä kertoa jonkin esimerkin jostakin katselijasta? Sä voit kertoa sen ranskaksi, jos se ei suomeksi käy. Alors, avant de venir, la semaine dernière, j'ai téléphoné à un auditeur marocain qui m'a dit que depuis, il s'appelle Hicham, depuis qu'il a donné sa vie à Jésus-Christ, son frère est imam au Canada. Il a promis de venir au Maroc pour l'égorger. Juuri ennen tänne tuloa minä soitin yhdelle katselijalle joka on Marokossa. Ja hän kertoi, kuinka siitä lähtien, kun hän on katsonut näitä ohjelmia, häntä on uhattu. Jopa hänen veljensä, joka asuu Kanadassa, on siellä imaamina, niin hän uhkaa tulla ja tappaa veljensä. Mais il n'y a pas que des exemples comme ça, il y a des exemples de familles qui se réunissent autour de la télévision, en face de la télévision pour suivre notre programme. Ei siis ole ainoastaan tämmöisiä kielteisiä esimerkkejä, mutta on siis kokonaisia perheitä, jotka kokoontuvat katsomaan televisio-ohjelmia. Nyt lopuksi, jos voisimme nähdä 59 sekunnin videon, jossa Terry Ascot puhuu itse. Siinä ei valitettavasti ole vielä suomalaista käännöstä, mutta kuunnelkaa tarkkaan englantia. Merci. Kiitos. Today, in this year where we celebrate our 20th anniversary of Sat7, I just wanted to thank those of you that have been supporters, perhaps even from the very beginning of Sat7, for your prayers and your support, and to tell you just how amazing this journey has been. We started with just a few staff, today we have 200. We started with one basic office, today we have 11. We started with 2 hours a week of broadcasting, today we're broadcasting 800 hours in 3 different languages on 5 different channels, reaching literally millions of people every day with the good news of the gospel. So thank you, whether you're a new or an old supporter, for your investment in this ministry and your partnership over these 20 years.